Jatketaan sitten eteenpäin. Eli Toni Manninen, joka on nyt tehnyt suomenkielisen pelisuunnittelijakäsikirjan jo 2007. Ja se on kuitenkin tämmöinen alan perusteos. Tonihan on tämmöinen ollut Oulun yliopiston proffana, peliproffana. Toni sanoo, että pelin toteuttaminen ilman suunnitelmaa on kuin talon rakentaminen ilman piirustuksia. Eli hän on sitä mieltä, että nyt tästä päästä eteenpäin pelkällä protoilulla. Protoilu on vain yksi vaihe. Peliä varten tarvitaan enemmän tai myöhemmin suunnitelma, ja testaamisen ja muun laadun varmistuksen on kytkeydyttävä suunnitelmaan. Eli laadun varmistuksen ja testaamisen raja on vähän häilyvä, mutta ei se mitään. Tärkeintä on se, että asiat suunnitellaan. Tässä on tämmöinen harjoitus ollut, mutta emme nyt ota sitä. Mennään sitten eteenpäin katsoa, että mitä kaikkea testauskäsite pitää sisällään. Eli on olemassa ad hoc testaus, savutestaus, yksikkötestaus, eli tämä unit testing, integraatio tai integrointitestaus, järjestelmätestaus, hyväksymistestaus, alfa-testaus, beta-testaus. Mennään kaikki näihin yksi kerrallaan kohta, mutta näitä riittää vielä lisää. Käsitteitä on staattinen testaus, dynaaminen testaus, mustalaatikkotestaus, lasilaatikotestaus, eli white box testing, harmaalaatikkotestaus, regressiotestaus, hajutestaus, käytettävyystestaus, kuormitustestaus, suorituskykytestaus, tutkiva testaaminen, mallipohjainen testaaminen, parametrisoidut testit, automaattinen testaaminen. Eli tuolle sanalle löytyy monenlaisia taikka testaukselle löytyy monenlaisia määrittelyjä. Sitten on vielä testauksen testaaminen, eli että miten testimenetelmät toimii. Ennen kuin mennään noihin muihin tarkemmin, niin katsotaan tämä. Eli itse testimenetelmiä voidaan tutkia myöskin muun muassa sillä lailla, että kylvetään virheitä koodiin ja sitten testimenetelmä käyttäen katsotaan, että montako kappaletta ja montako prosenttia saadaan kiinni niistä kylvetyistä virheistä ja sen perusteella saadaan laskutehtävällä avulla saadaan selville, että mikä se virheiden kokonaismäärä on sitten, kun tiedetään, että paljonko siellä oli sitten niitä kylvettyjä virheitä ja sitten tietenkin niitä aitoja alkuperäisiä virheitä. Saadaan selville virheiden kokonaismäärä ja saadaan myöskin selville sitten se oletettu määrä, mikä sinne jää virheitä, mitä ei saada kiinni. Eli tämmöinen systeemi, joka kuulostaa hyvältä, mutta se virheiden kylväminen ei ole niin helppoa ja yksinkertaista, että tehdä käytännössä, että ne olisi jotenkin relevantteja nämä testit. Ja sitten on mutaatiotestaus, joka on vastaavanlainen, jossa tehdään syntaktisia virheitä ja sitten katsotaan, että miten hyvin testimenetelmät löytävät muunnellut koodit. Ja tällä lailla tämä on vielä vaikeampi tällä päästä kiinni sitten siihen testimenetelmän hyvyyttä päästä arvioimaan. Sitten jatketaan, katsotaan näitä. Mikä on ad hoc testaus? Onko se yhtään mitään? Kyllä se on. Eli käytännössä yleisin testaustapa on sellainen, että joku vaan testaa. Pyydetään vaikka kaveri testaa. Tai testataan itse, kokeillaan, toimiiko. Pyydetään kaverit, että se kokeilee vähän tätä peliä. Tämä varmaan Unity-ympäristössä se on nimenomaan vielä ja pelitestauksella. Erityisesti niin kaikkein yleisintä on se, että ei ole mitään tiettyä suunniteltua tapaa testata, vaan kokeillaan vaan ilman suunnitelmaa tilanteen mukaan. Ja tietysti tämä on välttämätön protoillessa, niin totta kai niin pakkohan on kokeilla, että toimiko se peli. Koodataan, katsotaan toimiiko peli ja niin poispäin. Ja
Ja mitä enemmän käytetään peliä, niin, niin sen paremmin löytyy myöskin niitä virheitä. Mutta tämän varaan asettuminen ei ole suositeltavaa, eli kannattaa niin kuin testaussuunnitelmaa laittaa muutenkin. Jos sinne laittaa vaan, että testaus toteutetaan ad hoc menetelmällä, niin se ei ole ehkä kauhean hyvä pohja. No, sitten on toinen savutestaus. Eli tämä niin vanha kunnon savun hälvetessä tarkistetaan kytkennän. No, näissä nyt ei peleissä eikä ohjelmistossakaan nyt toivottavasti savua synny. Mutta ideana se, että lähtikö moottori käyntiin, lähtikö peli käyntiin, toimiko ne kaikki perusasiat siellä ja niin poispäin. Savullahan on ilmaistu, että uusi paavi on valittu ja niin poispäin. Ei savua ilman tulta. No, ei ehkä sovi tähän tämä vertaus, mutta muuten. Toimiko, lähteekö homma käyntiin? Se on se yksinkertaisin savutestaus. Eli sen jälkeen, kun ohjelmaan on tehty muutoksia, niin täytyy tarkistaa, että toimivatko perustoiminnot edelleenkin. Että ei välttämättä lähdetä hyvin syvälliseen ja pitkälliseen testaukseen, mutta katsotaan, että toimiko perustoiminnot. Mitä ne sitten onkin. Toimiko pelihahmon ohjaus ja niin poispäin. Ja tämä voi olla osa regressiotestausta, eli regressiotestaukseen palataan tuossa myöhemmin, mitä se tarkoittaa. Mutta savutestaus, se voi laittaa testaussuunnitelmaankin, että suoritetaan niin sanottu savutesti, se voi laittaa sulkumerkkeihin, kun se on niin epävirallinen nimi tai lainausmerkkeihin, mutta kuitenkin niin suoritetaan savutesti aika ajoin. Määritellään, että milloin se suoritetaan, kun ollaan liitetty uusi komponentti peliin tai jotain vastaavaa. No sitten on tämä yksikkötestaus, joka on ehkä hyvinkin jatkuvaa ja hyvin tämmöistä periaatteessa paljon käytettyä tai suosittua, mutta myöskin kritisoitua. Eli siinä on muun muassa se kritiikki voi olla siltä pohjalta, että näiden testien laatiminen voi olla vaikeata ja niiden rakentaminen voi olla hyvinkin työlästä ja sillä tavalla kallista. Mutta jollain tavalla on tietenkin hyvä niin tämmöistä, jos on mahdollista tämmöistä tehdä, niin tämä on erittäin hyvä, koska vaikka tämä yksikkötestaus ei olisi automatisoitua, niin se on hyvin nopeata suorittaa. Sanotaan puoliautomaattisia testejä. Ja tähän löytyy tämmöisiä yleisiä testikehyksiä, näitä mainittuja unit test, unit ja niin poispäin. Unitissa on käytössä nunit, ei unit, vaan nunit. Ja Visual Studiossa taas on MS Unit Test nimellä taitaa olla, eli tosiaan niin Unitissa käytetään eri kehystä. Ja katsotaan myöhemmin sitä ihan yksityiskohtaisesti, käytännössä miten se toimii Unitissa. Ja täällä tultiin taas tähän regressiotestaukseen, johon palataan vielä ja joka ei ole mikään erityinen tietty testimuoto, vaan mikä tahansa testaus voi olla regressiotestausta. Yksikkötestaus testataan esimerkiksi syötettyjen arvojen tyyppiä, syötettyjen arvojen rajoja, meneekö yli tai onko off by one, mikä on tyypillinen virhe, että joku indeksi on yhdellä pielessä. Testataan, että mitä se käyttäjä voisi syöttää. Eli mitä tapahtuu, jos se käyttäjä syöttää jotain muuta kuin suositeltuja arvoja. Ja jos siinä on joku filtteri siinä käyttäjäsyötteelle, niin toimiko se filtteri nimenomaan. Sitten on erilaisten toistorakenteiden rajat, muistinkäsittelyyn liittyvät asiat. Ja sitten valintarakenteissa toteutuvatko kaikki vaihtoehdot. Näitä voidaan kokeilla testata yksikkötestauksessa. Yksikkötestauksessa tietysti on se, että se on todellakin niin kuin yksikkö, eli esimerkiksi niin Unitissa niin se on tyypillisesti se on nimenomaan sitten se yksi skripti,
jota sitten testataan ja tavallaan irrallaan sitten siitä muusta pelistä. Ja se on tietenkin, voisi olla, että halutaan nimenomaan testata sitä yksikköä suhteessa sitten muihin testeihin, muihin yksiköihin ja näin poispäin, mutta se ei ole aina mahdollista. Siihenkin palataan vielä. Sitten yksikkötestauksessa vielä on komponenttien rajat ja mitä moduuli tekee, viestit ja niiden käsittely sitten toisten komponenttien kanssa. Sitten käyttäjän valitsemat suoritusjärjestykset, näkyvyysrajat, onko muuttujat piilotettu oikein, että ei päästä käsiksi semmoisiin muuttujiin, joihin ei ole tarkoitus päästä käsiksi. Sitten tietenkin niin syntaksivirheet, nehän paljastuu aika hyvin tuossa. Unity ei ole edetä ollenkaan, jos on virheitä, ja Visual Studio itsessään myöskin jo pitää huolta pitkälti. Sitten on tietysti nämä koodauskäytänteet, niin oikein sanoa, miten niitä nyt pystytään huomioimaan, mutta kuitenkin varmasti jotain siihen liittyväkin voidaan. Ja sitten on erikoismerkkien käsittely, joka voi olla yksi asia, mitä voidaan yksikkötesteissä. Ja tavallaan niin semmoiset pikkuasiat, jotka pitää olla kunnossa, niin niistä pitää huolta yksikkötestien avulla. Seuraava vaihe, integraatio tai integrointitestaus. Eli sitten tarkistetaan, että toimiiko uusi moduuli tai yksikkö vanhojen kanssa. Ja tämä on regressiotestauksena tärkeää, eli aina kun on tehty muutoksia, niin suoritetaan testejä. Moduulien välinen viestinvaihto kokonaisuutena kuuluu tähän osaan. Ja ideana on se, että kun lisätään yksi osa kerrallaan, niin tarkistetaan, toimiko kokonaisuus vielä. Ja tässä on sitten vaihtoehtona se, että miten päin näitä integroidaan alhaalta ylöspäin, ylhäältä alaspäin. Voileipä tai sitten niin sanottu Big Bang eli savutesti käytännössä. Eli laitetaan kaikki moduulit yhteen ja sitten katsotaan, että mitä tapahtuu. Räjähtääkö homma niin sanotusti. Eli miten tämä tarkoittaa, että missä järjestyksessä näitä tosiaan sitten lisätään näitä moduuleja. Voileipä tarkoittaa tietenkin sitä, että lisätään moduuleja sekä ylhäältä että alhaalta. Miten se sitten Unityssä, niin tietysti voisi ajatella, että jos siinä on nyt peliobjektilla on useita komponentteja, niin ne olisi näitä integrointia ja niiden lisääminen sitten siihen rakenteeseen. Jos nyt tämmöinen tulee vastaan, ei voi se tullakin. Järjestelmätestaus ei tarkoita mitään tiettyä testaustapaa myöskään, vaan se tarkoittaa sitä että jollain menetelmällä testataan sitten koko järjestelmää. Että se voi olla se, että käyttäjätyyppiä, käyttäjätestaus, ad hoc-testaus, savutestaus, mitä hyvänsä, mutta tietysti se pitäisi olla semmoinen etukäteen määritelty tapa, että millä tavalla sitä tehdään. Perinteisesti järjestelmätestaus on niin sanottua mustalaatikotestausta, eli katsotaan, että toimiiko se koko järjestelmä sillä tavalla, että se tietty syötteet, toiminnat, mitkä siinä annetaan, niin antaa tietyn vasteen. Että pelissähän se voisi olla, että se on tavallaan pelin eteneminen, pelin ohjaaminen tiettyyn pisteeseen, niin toimii niin, niin silloin se on sitten järjestelmä toimii. Mutta sitten järjestelmätestaus voi sisältää myöskin, käyttäjä mainittiin, mutta myöskin esimerkiksi kuormitustestiä tai vastaavaa. Eli katsotaan, että kokonaisuus myös oikeasti toimii eri ympäristöissä.
Se, että mikä on erona hyväksymistestaukseen verrattuna, niin etsitään vielä virheitä ja hyväksymistestauksessa lähtökohtana on se, että virheitä ei enää pitäisi olla. Sanotaan näin, että hyväksymistestaus on, joka on seuraavana, niin on varmaan ennen kuin julkaistaan peli, niin se pitää se hyväksymistestaus olla, että oli se sitten joku hyväksyvä asiakas siinä vai ei, vai onko se sitten, että itse hyväksytään tai ei hyväksytä. Ja järjestelmätestausta taas pitäisi, niin kuin tässä esimerkiksi peleissä ja Agile-menetelmiä käyttäessä, niin koko ajanhan pitäisi olla heti ensimmäisestä versiosta lähtien. Niin käytännössähän on niin, että testataan, että toimiiko se peli. Tehdään sitä peliä ja kokeillaan, että toimiiko se kokonaisuus koko ajan. Onko se sitten savutesti vai ad hoc-testi, mikä se sitten on, mutta jollain tavalla testataan, että toimiiko se peli. No niin, hyväksymistestaus sitten, niin sitten katsotaan, että täyttääkö se vaatimukset. Tämä on tosiaan ennen julkaisua tai tässä puhutaan asiakkaasta ja asiakkaan hyväksynnästä. Okei, se on sisäinen asiakas, joka sitten hyväksyy tai ei. Ja sitten julkaistaan varmaan sitten tuonne. Tässä on myös juridisesti sitten ihan riippumatta siitä, että mitä lisenssit sanoo sitten omistuksesta, niin se on kuitenkin niin sitten siirtyy asiakkaan vastuulle tämän hyväksymistestin jälkeen. Vaikka se olisi lisenssoitu sillä lailla, että se varsinainen omistajuus on edelleenkin kehittäjällä. Mutta tämä on jo tämmöinen, tarkistetaan onko se niin laadukas, että se voidaan julkaista tai voidaan asiakkaalle siirtää. Ja hyväksymistestauksessa käytetään sitten kohdeympäristössä, jos aikaisemmin on ollut toisenlainen paikka, niin tämä pitää olla sitten kohdeympäristössä. Jos siinä on jotain eroa, että kyllä taas tietysti jos ajatellaan pelejä, niin niitä pitää testata jo aikaisemmin, eli järjestelmätestausta tehdä jo sitten eri kohdeympäristöissä, eli eri alustoilla. Mutta tilanne tuommoisia tosiaan tilaustöissä ja muissa tämmöisissä voi olla, että tämä ympäristö on eri paikka kuin se kehitysympäristö. Sitten siihen V-mallin kuulumattomia on ne alfa-testaus ja beta-testaus. Ja nämä on pakettiohjelmistoissa, eli peleissä, niin kuin ennen puhuttiin off-the-shelf tai shrink-wrap-tyyppisistä ohjelmistoista, eli semmoisia, mitkä oli sitten hyllyissä ja pakattu sitten tuommoiseen folioon, tai kelmuun, niin nythän ehkä ei näin ole, että semmoisia ohjelmistoja on, ja nyt on digijatkelua ja verkkojakelua, mutta niin käytetään näitä nimityksiä tai sitten pakettiohjelmistoja tai valmisohjelmistoja ja niin poispäin. Alfa-testaus, beta-testaus ei kuulu V-malliin. Mutta tämä on sitten järjestelmätestauksen jälkeen, niin alfa-testaus on tämmöinen sisäinen hyväksymistestaus. Ja näin, että tässä tämmöistä ulkoista varsinaista hyväksymistestausta ei olekaan, vaan sitten kun alfa-testaus on mennyt läpi, niin sitten siellä alfassa niin vielä niin siellä on vielä viimeistely ja muuta jäljellä, logiikkaa, pelin sääntöjä ja parametrointia ja muuta semmoista. Sitten kun saadaan nämä tehtyä, voidaan sitten laittaa beta-testi tuonne rajatulle joukolle tai markkina-alueelle. Beta-testi voi olla myös mainoskeino, eli sillä voidaan saada kalastettua niitä asiakkaita ja markkinoitua tuotetta tai peliä ja niin poispäin. Beta-testauksen jälkeen voidaan tehdä muutoksia ja säätöjä ja muuttaa sääntöjäkin ja kaikkea tämmöistä, eli se on kerrottu asiakkaalle, että tämä on beta ja hyväksyt tämän, niin se on mahdollista. Ja näihin on sitten olemassa sitten esimerkiksi Google Playssa näissä storeissa on sitten tämmöisiä alfa- ja beta-ohjelmat, missä sitten voidaan päästään ihan kokeilemaan sitten aidossa, koska toiminnallisuus perustuu aika paljon tähän
Google Playssakin niin Androidin toiminnallisuus perustuu aika paljon siihen Storen tai Play-kaupan toiminnallisuuteen. Esimerkiksi maksujärjestelmät ja monet muut asiat. Niin niitä pääsee kokeilemaan sitten oikeassa ympäristössä. Mutta alfa-ohjelmassa sillä lailla, että tosiaan voidaan tehdä tämmöinen sisäisenä tämä testaaminen. Ja sitten saadaan myöskin tämmöinen beta-ohjelma, jossa on vähän isompi joukko. Saadaan mukaan testaamaan niin tuolta ennen kuin sitä varsinaista julkaisua tehdään. Ja tästä löytyy sitten lisätietoa tuolta Google Play-kaupasta. Kuten muutenkin tietysti löytyy paljon lisätietoa sitten näistä asioista, miten pelejä julkaistaan tuonne Play-kauppaan ja muuta. No joo, edelleen mennään näihin nimityksiin ja käsitteisiin. Niin voidaan puhua staattisesta ja dynaamisesta testauksesta, joka taas ei ole mikään erityinen testausmuoto, vaan tämmöinen periaate. Nämä ei ole millään tavalla niin kuin rinnakkaisia nämä käsitteet, vaan nämä on erillisiä. Ja esimerkiksi regressiotestaus ja yksikkötestaus voi olla dynaamista testausta ja näin poispäin. Näitä puhutaan siitä tosiaan, että missä merkityksissä käsitteitä käytetään. Mutta staattinen tapa testata niin on sitä, että järjestelmää ei varsinaisesti käytetä, vaan tutkitaan koodia, arvioidaan koodia, tutkitaan arkkitehtuurisuunnittelua. Tässä voidaan esimerkiksi poistaa syntaktisia virheitä tässä vaiheessa, mutta toki nämä uudet välineet poistaa aika hyvin syntaktisia virheitä. Mutta tämä staattinen testausvaihe on sikäli hyvä, että silloin vikoja on halvempi korjata, kun ne käydään läpi varhaisessa vaiheessa ja arvioidaan koodi, arvioidaan arkkitehtuuri, niin poispäin. Sitten tavallisempi ehkä on sitten dynaaminen, eli ajetaan ohjelmaa, käytetään ohjelmaa, ainakin joiltain osin. Ja useimmat menetelmät tietenkin onkin näitä dynaamisia. Mutta esimerkiksi nämä koodikatselmukset ja tämmöiset, niin nehän on sitten taas staattista esimerkiksi. No sitten samoin nämä millään tavalla rinnakkaisia tai vaihtoehtoisia testauksia, että nämä voi olla, eri testaukset voi olla montaakin tapaa, mutta vähän, että mikä se tapa, malli, toimintatapa on testata. Nämä ei ole osa V-mallia esimerkiksi, niin kuin näkyy, niin tämä on vaan, tämä kertoo vaan, että testausta voi suorittaa eri tavoilla. Eli mustalaatikkotestaus tarkoittaa sitä, että se, mikä se sitten onkin, mitä testataan, niin se on niin kuin näkymätön, ja siinä vaan verrataan sitten syötteitä tulosteisiin. Eli syötetään jotain input, saadaan jotain ulos output. Ja tätä voidaan käyttää kaikissa työssä jossa on käytettävissä toimiva versio. Ja sanotaan näin, että okei, tämähän on myöskin sikäli erilainen tapa, että tämä testaajan ei tarvitse olla välttämättä ohjelmoija. Sen täytyy vaan syöttää tiettyjä lukuja esimerkiksi tai tekstiä, mitä hyvänsä syöte sitten onkin, niin syöttää siihen järjestelmään tai siihen laatikkoon, siihen moduuliin, mikä se sitten onkin, ja katsoa, mitä sieltä tulee ulos, ja tallentaa sitten tiedot, ja katsoa, että menikö testi läpi vai eikö se mennä. Eli siinä mielessä se soveltuu tämmöiseen sellaisille testaajille, jotka itse ei ole ohjelmoijia. Vastaavia on sitten lasilaatikotestaus, jossa sitten täytyy jo tietää, että mitä se järjestelmä tekee. Lasilaatikko white box testing on se vanha nimi. On glassbox, clearbox, tämmöisiä nimityksiä myös. Ja tässä sitten katsotaan myös, että missä kohtaa virhe tapahtuu ja niin poispäin. Mutta tämä ei sovellu sitten
ihan kenelle vaan. Ja harmaa laatikko on sitten yhdistelmä edellisistä, johon joudutaan sitten käytännön syistä, koska ulkopuolisia komponentteja ei voi niin kuin, niihin ei pääse se katselemaan sisälle, verkkopalvelut, pankkirajapinnat, kaikennäköisiä asioita. Niin tämä voisi sanoa, että tämä on aika lailla sitä, mitä tuon Unityn yhteydessä tehdään, koska siellähän aika suuri osa asioista on niitä Unityn jo valmiiksi tekemiä ja niitä ei pystytä, niiden sisällä ei oikein niin kuin pystytä näkemään. Ja regressiotestaus tarkoittaa kaikkea uudelleen testaamista. Ja tämä voi liittyä sitten tiettyihin regressiotestit, voi liittyä esimerkiksi osatavoitteisiin, eli määritellään, nämä milestoneit määritellään, milloin suoritetaan regressiotestausta, mutta kaikki uudelleen testaaminen on regressiotestausta ja se on tietysti hyvä, että on määritelty, että minkä jälkeen suoritetaan niitä ja milloin suoritetaan. Eli yleisnimi tarkoittaa kaikkea uudelleen testaamista. Palataan asialle kohta.